Korona ei pääty koskaan. Mä selitän. Miten hyvin sä muistat joulun vuodelta 2016? Muistatko, mitä kaikkea sä sait lahjaksi? Tai millainen kakku oli pöydässä sun synttäreillä 7 vuotta sitten? Todennäköisesti sä et muista. Itse asiassa sä et olisi varma, että juhlittiinko niitä koko synttäreitä, ja juhlittiin tai ei, niin ei sillä oikeastaan tässä hetkessä edes mitään väliä. Kuluneen reilun vuoden tapahtumat jättää kuitenkin sellaisen jäljen meihin, että jokainen tulee muistamaan tämän ikuisesti. Mistä tämä sitten johtuu, että jotain muistetaan ja jotain unohdetaan, niin aivotutkija Antonio Damasio on antanut nimen tälle ilmiölle, somatic marker, suomeksi ehkä somaattinen merkki. Kaikessa yksinkertaisuudessaan somaattinen merkki on meidän aivoille sama asia kuin postitlappu kirjan välissä. Se on muistutus jostain tärkeästä kohdasta tai tapahtumasta, jota ei saa unohtaa. Somaattiset merkit ohittaa kaikki rationaaliset ja loogiset ajatukset tai päätökset ja saa meidät toimimaan tietyllä tavalla, oli siinä järkeä tai ei. Meistä jokaisella on TV-katselusta somaattinen merkki tuolla aivoissa, että jos me törmätään aseistettuun ihmiseen kaupungin keskustassa, niin me juostaan karkuun. Ei me jäädä miettimään, että olisiko pitänyt mennä halaamaan tuota tyyppiä tai mitä olisi järkevää tehdä nyt. Ei, vaan me toimitaan, koska meidän aivot käskee meitä toimimaan. New Yorkin kaksoistornien terrori-iskut loi esimerkiksi suuren somaattisen merkin ihmisille ympäri maailman. Niiden vuoksi me ollaan entistä valveutuneempia lentokentillä ja moni tavallinenkin matkustaja saattaa näyttää yhtäkkiä meidän mielestä uhkaavalta. Niiden vuoksi shampoo pitää nykyään kaataa pienempiin 100 ml purkkeihin lennolle, keskustelu maahanmuutosta sai uusia kierroksia ja me hyväksyttiin tiukentunut valvonta ja kontrolli julkisilla paikoilla. Koronaviruksessa ja tuossa terrori-iskussa on yllättävän paljon samankaltaisuuksia. Tosin siinä, missä tämä terrori-isku oli tämmöinen niin kuin nopea kertaluontoinen tapahtuma, niin korona on päässyt kaikessa rauhassa vailla mitään kiirettä rakentaa meidän aivoihin kotia ja poikkeuksellisen vahvaa somaattista merkkiä, joka tulee vaikuttamaan meihin suurella todennäköisyydellä meidän loppuelämän ajan. Viime vuosina neurotieteellisissä tutkimuksissa yksi osa aivoista on korostunut enemmän ja enemmän. Mantelitumake. Paikka, johon negatiiviset somaattiset merkit yhdistyy, eli meidän niin sanottu pelkokeskus. Verrattuna 10 vuoden takaiseen tilanteeseen, meidän mantelitumake hehkuu yhä useammin punaisella, esimerkiksi kun me ollaan netissä tai kun me kuullaan poliitikkojen puhuvan. Valeuutiset, identiteettivarkaudet, seksuaalinen häirintä, ruokamyrkytykset ja niin edelleen, kaikki nämä aktivoi meidän mantelitumakkeen. Pelottavaa tässä kaikessa on se, että mantelitumake näyttäisi toimivan kumulatiivisesti. Että mitä enemmän me altistutaan pelolle, sitä pelokkaampia meistä tulee. Ja tämä pätee, vaikkei niillä pelkoa aiheuttavilla asioilla olisi mitään tekemistä toistensa kanssa. Tieteelliset tutkimukset osoittavat, että riittävän voimakas pelko luo meidän aivoihin aina uuden somaattisen merkin. Tästä voidaan tehdä ihan selkeitä johtopäätöksiä. Ihan niin kuin New Yorkin terrori-iskut tulee koronavirus tekemään merkittäviä käyttäytymisen muutoksia meihin ihmisiin ja koko yhteiskunnan toimintaan. Yksi selkeimmistä esimerkkeistä, joita pystyy jo nyt helposti ennustamaan, on esimerkiksi käsidesien pysyminen kaupoissa ja muilla julkisilla paikoilla. Me tullaan myös pitkään varomaan ovenkahvojen, ostoskärryjen, buffeepöydän ottimien tai kaiteiden koskettelua. Kärsijöinä tässä kaikessa tulee olemaan tietysti julkiset paikat ja tapahtumat, joita tullaan viruksen jälkeenkin välttelemään jossain määrin. Ikävä fakta on se, että mantelitumakkeeseen muodostunut somaattimerkki on vähän niin kuin krooninen tauti. Sen kanssa eletään loppuelämä ja sen sijaan, että se pienenisi, niin se todennäköisesti vaan kasvaa ja levittyy. Siksi voidaan siis todeta, että vaikka tämä pandemia päättyy, niin se ei meidän aivoissa pääty koskaan. Mun kollegan Janne Turusen sanoja lainaten, me ollaan kuluneen vuoden aikana kuulleet epävarmuussanaa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Eikä mikään ihme. Monesti on tuntunut siltä, että oikein mikään ei ole varmaa, paitsi epävarmuus. Epävarmuus on valitettavasti antanut meille myös tekosyitä jättää asioita tekemättä. Me kuitataan tekemättömiä päätöksiä epävarmuudella. Ei markkinoitu, koska epävarmuus. Ei tehty päätöksiä, koska epävarmuus. Ei otettu tätä asiaa käsittelyyn, koska epävarmuus. Ja taustalla on pelko. Se sama saatana mantelitumake, ja mitä enemmän me ruokitaan sitä epävarmuudella, sitä suuremmaksi se pelon peikko meissä kasvaa. Lopulta se lamauttaa meidät kokonaan ja estää kaiken toiminnan.
Siksi on tärkeää kääntää katse niihin asioihin, jotka on varmoja. Markkinoija ajattelee, hänen tulikin jo tuossa aikaisemmin kerrottua. Kesä tulee, ihmiset kuluttaa kesällä rahaa, rahaa on tavallista enemmän. Sattuneesta syystä lomamatkat keskittyy kotimaahan ja pitämällä yritys ihmisten mielestä varmistetaan myynnin jatkuvuus. Meillä on varaa lakasta päätöksiä ja toimenpiteitä epävarmuuden maton alle. Ei yksinkertaisesti ole. Jollain ilveellä meidän täytyy ottaa sitä mantelitumaketta munista kiinni, puristaa oikein kovaa ja sanoa sille, että tässä tilanteessa sä et vie mua, vaan mä vien sua. Helppoa se ei ole. Melkein jokainen meistä on painellut joskus kaukosäätimen nappeja tarpeettoman kovaa, kun sen patterit on ollut loppumaisilla, eikä kanava meinaa vaihtua enää. Tämä on täysin järjetöntä, koska jokainen miesti tietää tasan tarkkaan, että ei siihen tule virtaa yhtään se enempää, vaikka me puristetaan ihan täysin sitä nappia pohjaa. Mutta tämmöisiä me ihmiset ollaan, täysin järjenvastaisesti toimivia olentoja. Valitettavasti tämmöinen irrationaalisuus ja omat mielikuvat näkyy myös meidän mediaostoissa. Me sijoitetaan rahaa asioihin, joissa ei ole järkeä. Meillä on monesti kerrottu, mitä tutkimukset osoittaa ja miten tuloksia saadaan aikaiseksi, mutta ihan kuin pahimmat anti-5G-öyhöttäjät ja rokotekriittiset hörhöt, me painetaan dollarimme johonkin ihan muualle kuin mihin ehkä pitäisi. Hiljattain Britanniassa tutkimusyhtiö Ebiquitin toimesta on tehty tämmöinen mittava tutkimus, joka auttaa ymmärtämään eri mediaryhmien suhteellista vaikuttavuutta tuottaa sellaisia kampanjoita, jotka tukee brändin kasvua epävarmoina aikoina. Tämä tutkimus myös kertoo, millaisia mielikuvia päättäjillä eri medioista kasvunrakentajina on ja mitkä mediat todisteiden valossa oikeasti toimii tässä asiassa. Tämä tutkimus on yhteenveto yli 100 erillisestä tutkimuksesta, eli luotettavuusasteikolla mä sijoitan ottaisin tämän niin kuin todella korkealle. Tässä on pieni kuva tästä kyseisestä tutkimuksesta. Tässä näkyy, että TV:n oletetaan tuovan kasvua parhaiten, ja näin se todisteiden valossakin on. Radio on selkeästi nostanut päätään tuolla oletuspuolella. Se on aikaisemmin ollut siellä 6, nyt siellä 3, mutta yhä edelleen iso osa rahoista kaadetaan sellaisiin kanaviin, jotka tutkimusten mukaan ei toimi niin hyvin. Verkkomainonta, some, online-video esimerkiksi imee kohtuuttoman ison osan meidän markkinointibudjeteista verrattuna niiden todelliseen tehokkuuteen. Tästä tutkimuksesta käy ilmi, että brändin kasvun kannalta tärkeintä epävarmoina aikoina on varmistaa kampanjalla ja mediavalinnoilla, että brändi tulee huomatuksi ja muistetuksi. Tulla huomatuksi ja muistetuksi ei ole pelkästään mediavalintakysymys, vaan suomalaisenkin tutkimustiedon valossa kysymys on ennen kaikkea rohkeudesta, luovuudesta ja johdonmukaisuudesta. Kiitos. Kun me varotaan liikaa ja jätetään asioita tekemättä epävarmuuden nimissä, me ei saada tuloksia aikaan. Liian usein markkinoinnissa käy seuraavasti. Tässä on hyvä ja rohkea radiomainos, jolla halutaan saada ihmiset lahjoittamaan rahaa tietylle järjestölle. Sen terävät kulmat edustaa rohkeita valintoja. Yhdessä kulmassa on kova ääninen ja todella ärsyttävä ääni, jolla tämä koko mainos alkaa. Toisessa kulmassa kerrotaan, että me ärsytettiin sua ihan tahallamme. Kolmassa kulmassa luodaan tämmöinen epämiellyttävä ja ahdistava tunnelma mainoksen kuulijalle, ja täällä neljännessä kulmassa puhutaan ääneen vaikeasta ja osin vaietusta asiasta. Ja sitten mennään liian monen yrityksen todellisuuteen. Tämä mainoksen käsikirjoitus menee yrityksen johtoryhmään hyväksyttäväksi ja herättää siellä pientä kauhua. Pitääkö siinä alussa olla oikeasti joku ärsyttävä ääni? Et ei me oikein haluttaisi meidän brändin nimissä ärsyttää ihmisiä. Otetaan se ääni pois sieltä. Ja sitten missään nimessä meidän brändi ei voi kyllä sanoa, että me ollaan tahallamme ärsytetty. Suojat vaihdetaan se johonkin toiseen. Voidaan itse ruveta pyöristämään täältä vähän näitä kulmia. Ensimmäinen otettiin pois, sitten otettiin toi toinen juttu pois tuolta. Kolmannessa kulmassa todetaan, että no joo, että me halutaan olla hyvän mielen brändi, että ei me voida meidän mainoksessa aiheuttaa ahdistusta kenellekään, niin vaihdetaan sekin pois sieltä. Ja sitten nämä vaikeat asiat on tosi vaikeita, että eikö me voitaisiin tuoda tätä esille jotenkin niin kuin positiivisen kautta, ja lopulta me ollaan semmoisessa tilanteessa, että kaikki rohkeus pyyhittiin pöydältä, päätettiin tehdä massiivinen suorapostitus, jossa kehotetaan lahjoittamaan rahaa lasten hyvinvointiin, ja mukaan pistettiin vielä kuva meidän maskottin allesta, ja tämä seuraava mainos olisi jäänyt syntymättä. Rupesiko ärsyttämään?
Niin pitikin. Tämä ääni aiheuttaa sitä ihan tutkitusti. Nyt kuvittele tuo särky piinaamassa sinua aamusta iltaan. Suomessa 10 000 lapset kärsivät ahdistuneisuushäiriöstä. Ärtyneisyys on vain yksi sen oireista. Auta lapsia tänään ja lahjoita osoitteessa kummit.fi. Tämä oli tärkeä mainos. Ennen kaikkea se oli rohkea. Siinä ei pyöristetty ainuttakaan kulmaa. Siinä herätettiin tunteita ja sen puhuttu viesti iski suoraan kuulijansa. Eikä pelkästään siksi, että siinä sanottiin mitä sanottiin, vaan ennen kaikkea siksi, miten se asia sanottiin. Tutkimukset kertoo, että tavalla kertoo joku asia mainonnassa on 3 kertaa suurempi merkitys kuin sillä, mitä itse asiassa sanotaan. Ilmaisulla on siis suurempi merkitys kuin itse sanoilla. Äänessä on se hienous, että tapoja ilmaista asioita on valtavan paljon. Me voidaan ihan itse päättää, miten me halutaan meidän vastaanottajan reagoivan siihen meidän viestiin ja muokata meidän ilmaisua sen mukaan. Sanoja vastaan me voidaan aina keksiä vasta-argumentteja. Jos brändimainoksessa vaikka lukee, että me olemme luotettava ja vastuullinen toimija, niin me voidaan aina olla eri mieltä siitä asiasta. Me voidaan sanoa, että itse asiassa toi toinen yritys on mun mielestä paljon vastuullisempi ja toi kolmas luotettavampi. Mutta kun me käytetään tämän asian ilmaisuun audion eri keinoja, esimerkiksi musiikkia, niin me läpästään se kohta aivoissa, joka alkaa inttää vastaan, me päästään suoraan käsiksi sinne ihmisten tunnekeskukseen. Käytetäänkin siis mainonnassa sellaista musiikkia, joka tutkitusti viestii luotettavuutta ja vastuullisuutta. Tällöin meidän viesti menee perille ilman, että sitä tarvii sanoa tai kirjoittaa, ja ihmiset uskoo sen. Sama koskee puhetta. Sillä on valtava merkitys, miten me asioita sanotaan, ja audio antaa mahdollisuuden saada viesti oikealla tavalla perille. Kun me luetaan tämä lause, joka teillä on ruudussa siellä, me ei voida millään tietää, tarkoittaako tämä kirjoittaja sitä oikeasti. Me voidaan vaan olettaa, että tarkoittaa, tai tehdä päätös, että ei se oikeasti sitä tarkoita. Mutta kun me suljetaan meidän silmät ja kuullaan tämä sama lause puhuttuna, me tiedetään heti, tarkoittaako kertoja sitä vai ei. Tutkimukset kertovat, että pelkästään kuuntelemalla me pystytään kaikkein parhaiten erottamaan totuus valheista. Näköaistikin voi huijata meitä tässä asiassa, mutta korvat kertoo totuuden. Siksi äänellä on valtava merkitys. Meidän tunnekeskus tarvitsee totuutta, rehellisyyttä, toivoa ja ennen kaikkea rohkeutta just nyt enemmän kuin kenties koskaan aikaisemmin. Joten mä pyydän, olkaa te niitä terävien kulmien vartioita, jotka ei anna periksi epävarmuudelle, ja kasvattakaa teidän ja asiakkaidenne brändejä, koska vaan äänellä ja olemalla äänessä se on mahdollista. Lämpimät kiitokset, kun lainasitte meille korvianne tämän kuluneen tunnin ajan. Power Media. Jotta maailma kuulostaisi paremmalta. Power Media. Jotta maailma kuulostaisi paremmalta. Power Media. Jotta maailma kuulostaisi paremmalta. Bauer Media. Jotta maailma kuulostaisi paremmalta.